Millä te aiotte ratsastaa? Mä en vielä tiedä, katsotaan tallissa. Talli on vielä vähän välissä. Toiveena on vielä bokseja lisää ja nimikyltit ja vähän lisää tarhojakin. Mä luulen, että mä ratsastan Unrailla. Se on ulkona. Mä varmaan Sebin. Vankilona. Joo, mä ratsastan mun vankilla. Mut sehän on sun hevonen. Joo, se on se mun hevonen. Mä en ole nyt ratsastunut pari päivää, niin sä voit lainata tuota trapalli-riimua, jos haluat. Mennäänkö maastoon tai... Mennään maastoon. Tai kentälle. Kenttä ei ole ihan niin hyvä nyt. Mennään maastoon mieluummin. No mennään maastoon. Unrai saa tänä vuonna uuden varsan. Saa? Ei, joo, se saa. Mut sehän on SIPA-tallin hevonen. Joo, on SIPA-tallin kasvattama. Tai no, mun kasvattama. Teettekö se tänä vuonna SIPA? Teettekö se tänä vuonna sen tallin? Joo, tänä vuonna. Tulee talli. Sitten meillä on... Onko se nähnyt ton taulun tonne? Onko se laittanut jotain ilmoituksia sinne? Mä en ole laittanut yhtään ilmoituksia. Se voit sitten laittaa, jos sä haluat. Joo. On mun valkon aika likainen. Ehkä se on vähän jotain haistellut. No ei. Sehän on niin rauhallinen tyttö. Ja se on nyt kauma, että... Tässä on oripuoli, tässä on nuorten hevosten puoli ja tässä on tammapuoli. Sitten tähän keskelle ehkä tulee sitten joku tällainen. Saanko mä lainata tätä kaksilaa nyt? Joo. Nämä on vähän vaikeat laittaa. Entäs noin Unrain, onko ne vaikeat? Ei. No joo, täällä on tosi vaikeat. Sebin suitset, missä ne on? Ne on tässä. Moi Kaijus. Mitä sä teet? Voi ei, ootko sä pudottanut tonne hevosten juomakirppuun jotain? Tässä on tamma ja varsa. Tämä sitten, tässä on tammojen ja tässä on oritarha. Ja tuolla on kipeiden hevosten tarha. Ja siellä on nyt tuhmanmusta, silloin hevosinfluenssa ja se on eristetty toisista hevosista. Mut vankki jo aiemmin ulkomaasti. Tai tämmöisessä maassa. On vähän enemmän. Ravataan nyt. Mennään tänne alas. Tässä on mun hieno maja. Pusikkoratsustamiseen. Hei, mene jonot. Mennään tonne kentälle vähän. No, tää kenttä on vielä vähän lumenpeitossa. Ei kai se nyt haittaa. No ei tää lumen.
Meillä on vielä aika paljon tallitöitä. Niin. Meillä on niin hirveästi tallit. Mä putsaan nyt nää. Mä oon ehkä vähän häiriintynyt ja vähän. Sä voit taas lainata niitä Rapaksen riimua, jos sä haluat viedä sen ulos. Niin sä voit viedä sen, kun sä viet sen ulos, niin ottaa toi Rapaksen riimu. Rappas on itse ulkona. Täältä piti ottaa nopeasti kahvia. Iso, sä voit tulla tähän Unrain mieleen. Tää on niinku mun mielestä tosi kivakin harrastuskesällä. Ei Kaijus, otitko se rallin mustikan? Onko se menossa ratsastamaan tai viekö se sen talliin? Tai siis tarhaan. Peskää sitten kuolaimet. Joo. Jossain. Tässä. Miten meillä on täällä pesukoneessa? Oho, täällä on joku iso loimi. Viedäänkö ne jo ulos? Joo, viedään ihan kohta. Pesee ekaksi kuolaimet. Mä pesin. Hei Isla, odota vähän meitä. Sini, onko sä nyt valmis? Joo, mä laitan vaatteen päälle. Nyt Unrai on kauan aikaa hypännyt esteitä. Mun pitäisi mennä sitten sen varsan jälkeen. Mennäänkö? Onko se valmis? Oho, se meni vähän hapusti. Ei haittaa. Viekö Kaius ulos rallimustikan? No. Onko se bihän tulee myös sammakarsina? Mä otan sitten tohon naulalle tohon Joo. roikkumaan. Totta kai. Oi Rappak. Aleksi. Täällä nyt se kipeä tuhmanmusta on. Noin. Ei pitäisi ihan koskea siihen, että se ei tartuta noita toisia hevosia. Sanoit sä, että sillä oli hevosinfluenssa? Joo. Voi. No mennään nyt sitten vaan tekemään. Hei hei! Hei hei. Hei hei. Kiitos kun katsoitte Sokerisukan esittelyvideot. Muistakaa katsoa seuraavakin esittelyvideo.